No niin, moro vaan kaikille, tervetuloa uuteen videoon. Tässä videossa mä haluaisin kertoa teille, että miksi ei ole tullut SWAT-videoita ja miksi niitä ei edelleenkään pysty tulla. Ja mä haluaisin kertoa myös, että mulla on nämä foorumit, eli vhg.fi. Ei tarvii mitään muut kirjoittaa tuohon hakukenttään kuin vhg.fi. Eli tänne voi tehdä käyttäen. Tässä on live-chatti, tässä voi jupailla munkaan jotain, mitä nyt haluatte. Se on tosiaan ylimpäisenä tässä etusivulla. Se on tällä hetkellä 69 jäsentä. Ja mä avasin nää ehkä viikko sitten, oisko ollut about. Ja ois kiva, että tänne liittyis porukkaa. Et tänne voi jättää jotain kysymyksiä ja videorequesteja, jos haluatte. Tai videotoivomuksia siis. Mut sitten siihen SWAT-hommaan, niin mä näytän teille nyt ihan pikasen semmosen lyhkäsen videon, kun mä yritin kuvaa tänään aikaisemmin päivällä se SWAT-video ja sit se ei onnistunut. Niin te näette videossa, että miksi se ei onnistunut. Ja miksi se ei tuukkaan onnistu ennen kuin joku päivittää sen modin. Sen partner-modin siis. Mut joo, mennään nyt siihen pikaseen videoon. Heipä hei vaan kaikille, tervetuloa uuteen Poliisit USA-jaksoon. Tosiaan, SWATia on kyselty erittäin pitkään. Okei, meille tuli tehtävä nyt sitten. Ja niin kuin huomaatte, niin nää tekee jotain omituista tässä. Katsotaan tuleeko nää autoon takaisin, mä teen näin. Okei, no siis tän takia tosiaan ei onnistu nää SWATit. Mä en pysty näitä tekemään. Okei, nyt kun te olette kattonut sen videon, niin te varmaan ymmärrätte, mistä mä oon aina puhunut, että miksi mä en tee SWATia ja tämmöstä, niin aikaisemmin ei oikeastaan ollut noinkaan iso ongelmaa, mutta niin. En tiedä mistä se on nyt alkanut, varmaan GTAn päivityksistä. Mutta joo, eli mä en voi tehdä sitä SWAT-videoita ennen kuin se modi päivitetään. Tai mä voin tehdä toisaalta semmosen, että mulla ei ole noit muit SWAT-tyyppejä, että mä olisin niinku yksin. Siinä ei olisi kyllä toisaalta niin paljon järkeä, mutta se olisi semmonen vähän niinku korvaava siihen tilalle. Et eipä siinä. Kiitos kaikille kun katsoitte. Muistakaa viettää hyvä päivä, ilta, aamu. Milloin ikinä katsottekaan tätä. Ja se on moro.